Kymmenennen luennon aiheena on metaeettisten näkemysten jaottelu. Näitä metaetiikassa esiintyneitä näkemyksiä voi jaotella moneen tapaan ja eri oppikirjoissa käytetäänkin erilaisia termejä, kun yritetään jäsentää, minkälaisia erilaisia ajatuksia filosofeilla on ollut etiikan ontologisesta perustasta ja etiikan eettisen tiedon mahdollisuudesta ja niin edespäin. Yksi mahdollinen perusjäsennys on realismin ja anteriaismin välinen jäsennys. Eli jo ontologian ja tieto-opin yhteydessä on ehkä teille ykköskurssilla tullut tutuksi tämmöinen erottelu realismin ja anteriaismin välillä. Ontologiassa realismi tarkoittaa näkemystä, jonka mukaan on olemassa ihmismielestä riippumaton eli reaalinen maailma. On olemassa maailma, joka on sellainen kuin se on riippumatta ihmisen näkökulmasta, riippumatta ihmisen kielestä, ihmisen tietoisuuden rakenteesta ja muista ihmismieleen riippuvista seikoista. Tieto-opissa realismi väittää, että tästä ihmismielestä riippumattomasta maailmasta voi myöskin saada jollain tapaa tietoa. Yksi hyvin suosittu näkemys nykyään on niin sanottu tieteellinen realismi, jonka mukaan tieteellinen tutkimus olisi tie reaalisen maailman salaisuuksien selvittämiseen. Eli tieteisen tutkimuksen avulla saataisiin selville, minkälainen maailma objektiivisesti ottaen on. Etiikassa realismi tarkoittaa sitä, että arvot ovat olemassa ihmisestä riippumatta. Arvot ja normit ovat jossain mielessä siis objektiivisia. Ne eivät riipu subjektista, vaan niiden todellisuus ja jopa ehkä niistä saatava tieto voi olla objektiivista. Eli meidän subjektiivinen mielipiteemme ei vaikuta siihen millään lailla, mitä arvot ovat ja mikä on totta arvoista puhuttaessa ja normeista puhuttaessa. Eli moraalinen todellisuus olisi ihmismielestä ja ihmiskielestä riippumaton. Anteriaismi taas siis tarkoittaa tieto-opissa ja metafysiikassa näkemystä, jonka mukaan ihmismieli ja ihmiskieli on kuin silmälasit, jota ei voi riisua silmiensä edestä pois. Eli ihminen on aina sidoksissa omaan mieleensä ja omaan kieleensä, ja on mahdotonta tietää, minkälainen maailma olisi ihmismielestä ja kielestä riippumatta. Ihminen ei sitä voi koskaan selvittää, koska ihminen on kiinni omassa mielessään ja omassa kielessään. Tieto-opissa väitetään, että tieto maailmasta sellaisena kuin se on mahdotonta. Meillä on tietoa vain maailmasta sellaisena kuin se ilmenee meille. Ja esimerkiksi Immanuel Kanttia on pidetty tällaisen tieto-opillisen anteriaismin ensimmäisenä selkeänä muotoilijana. Vaikka toki häntä varhaisempiakin anteriaismin edustajia on löydettävissä. Jos anteriaisti on oikein tiukka, hän on sillä kannalla, että ei edes ole olemassa sellaista todellisuutta, joka olisi mielestämme riippumaton. Me emme voi ajatella mitään reaalista ihmismielestä riippumatonta todellisuutta, koska aina kun me ajattelemme todellisuutta, ajattelemme sitä todellisuutta, mitä me voimme ajatella. Ja mitään muuta todellisuutta ei ole olemassakaan. Ei siis ole olemassa mitään mielestä riippumatonta todellisuutta. Ja ontologiassa ja metafysiikassa sitten anteriaismi kiistää terveen järjen näkemyksen siitä, että on olemassa joku ihmismielestä ja kielestä riippumaton todellisuus. Kielen ja mielen rajat määrittävät todellisuuden kertakaikkisesti ja mitään muuta maailmaa ei olekaan kuin tämä mielelle ja kielelle jäsentyvä maailma. Jos nyt mennään sitten etiikkaan, niin anteriaismi tarkoittaa näkemystä, jonka mukaan arvot ja normit ovat aina ihmismielen ja ihmiskielen tuotetta. Moraalissa, moraalifilosofiassa, etiikassa anteriaisti ei välttämättä kiistä sitä, että on olemassa materiaalinen maailma, mutta hän kiistää sen, että olisi olemassa myöskin arvojen ja normien maailma. Eli saattaa hyvinkin olla mahdollista ajatella, että on olemassa atomeita ja muuta aineista todellisuutta, joka on sellainen kuin se on ihmismielestä riippumatta, mutta
kun puhutaan arvoista ja normeista, niin nämä ovat ihmismielen tuotetta. Eli anteriaismi moraalifilosofiassa tarkoittaa sitä, että meillä ei ole vastassamme mitään arvojen ja normien objektiivista todellisuutta, vaan kysymys on subjektiivisista asioista, subjektista ehkä ihmisajattelijasta riippuvista jutuista. Ja mitä tietoon tulee, niin anteriaistin mukaan sitten moraalikäsitykset ovat tosiaan loppujen lopuksi mielipiteitä. Mielipiteitä, jotka perustuvat joko ihmistahtoon tai sitten ihmisen tunteisiin. Kysymys ei ole mistään objektiivista asioista, vaan ihmisen itse todellisuuteen asettamista jutuista. Eli tässä peruserottelu, mitä sitten seuraavilla luennoilla, 11 ja 12 luennoilla, vähän historiaisia esimerkkejä hyödyntäen pyrimme täsmentämään ja selkiyttämään. Realisti väittää, että arvojen todellisuus on ihmismielestä riippumaton ja se hallitsee ihmismieltä pikemminkin. Ja anteriaisti taas väittää, että ihmismieli hallitsee arvojen todellisuutta ja normien todellisuutta. Ja arvot ja normit ovat yksinkertaisesti ihmisen keksintöä tai ihmisen todellisuuteen projisoimia, eli sinne heijastamia asioita. Tästä seuraavilla luennoilla sitten lisää. Kiitos.